Siihen tarvitse hakea lähteä. Sitten sinne virrejä. Niin iso, että se on tullut Volvolla tulla. No niin joo. Täytyykö nosturilla nostaa? Pussinenhan on aina kaikilla. Tosiaan vettä. Kuuli vähän heilu. No ja 88. Se oli Kauko. Ja nyt Tapani. Ehdokas mestaruuteen. Ei riitä. Eikö riitä? Ei. Voitti oikein heittää. Yritti heittää. Lisää. Eikö riitä? Eikö riittänyt? Ei lähelle. Jumalauti, se oli yllätys. Otto hymyilee. Otto hymyilee. On se pelkkä hauki? Oh. Se on Juka. 452 joo. Noin iso hauki. Sanoit on puoli. Melkein. Ja sitten Iina kun jää kesti. tää olisi mä katsottaa toi Hariko oli? 452. Vaikka kautin Kalevi. jättekin. Kalevi laittaa pussinsa sinne. Kalevi laittaa pussit. 87. Ei riittäisi. Ei riitä. Vaan se on ton matkan jälkeen aika hyvä paino. Ja sitten Matti kalat. Ei oo kaloja. Veikko kalat. Sä tuo myös Sepolta haittoilta. Pete kalas. Ei muuta kaloja. Heikosti on kaloja. Lämpöpumppua päälle. Jaa. Se käy tähän tulee huomenna. Onko sitä kaikki kalat? Kaikki saa palkinnon kaloja. Kaikki sai valkennut, jotka sai kaloja. Luettele nyt Oliko enemmän, voittajat. ei saanut kaloja? Tää lainattiin täältä papista. 8 kappaletta. Luettele voittajat. No niin, 40. juhlapilkki. Niin kuin tää on ainahan tää on juhlaa. Ja tänään oli ikävä viima ja pikkusen sateli ja tiputteli ja aika paisuhko tunnelma, koska yhtään pulloa ei näkynyt. Mutta piilossa. Joo, pullot oli piilossa tai sitten ne oli juotu, en tiedä. Väestä silvistä päätellen ei ole juotu. No niin, ensimmäisenä on Kauko, 488 grammaa. Solkoo. Palkinto. Kuvaatko sä tosta? Mä annan palkinnon. Se on päällä koe, mutta näytät vaan suun. Ette tehdä mitään, älä paina mistään. Joo ei. Mistä päin se on? Marto on nyt vähän. Missä se kuvaa? Paljon kuvaa. Ei kun näin päin. Kuvaa ja pyörii.